Vuoden 1983 kieppeillä huomattiin Exomissa, että ei tämä homma enää skulaa. Että nämä keikkapaikat siinä muodossa, kun olimme ne silloin kokeneet, niin ei enää vörki. Me olemme Hipin kanssa jo pitemmän aikaa leikitelleet ajatuksella, että rupesimme soittamaan rock'n'rollia ja rytmän bluesia. Tuommoista 60-luvun henkistä kamaa. Ja kun tämä Exom alkoi levähtää, niin siitä rumpali Rolf Kuula sekä Tom Nyman kitarassa, Hippin bassossa ja minä kitarassa ja laulussa, niin päätimme käydä tuumassa toimeen ja ryhdymme siinä reenaamaan. Muistaakseni 2 iltaa oltiin Fajan autotallissa ja 65 oli plakkarissa sen jälkeen. Sen jälkeen me sitten varmaan 40 vuoteen reenattukaan. Meidän ensi esiintyminenhän tapahtui tuossa ensimmäisessä SÖY-rockissa Molpessa. Ja siellä oli kuuntelemassa myös Mikko Puska, joka siihen aikaan järjesti provinssia. Ei hän toki meitä provinssiin buukannut, mutta innostui, että joku soittaa tämmöistä näin vanhaa kamaa. Ja sitten alkoi keikkoja tippua Seinäjoelle, mitä meillä ei ollut aikaisemmin pahemmin ollut. Sekä Kaskisten nuopparille ja kaikenlaista. Ja lehtijuttu oli monenlaista noista keikoista siihen aikaan. Little girl, she looks so sweet. I follow her for half a mile. I had to stop and talk a while. I was looking back to see if she was looking back to see if I was looking back at her. Taking all my friends out for a mighty good ride. Bootleg liquors, champagne and wine. Myös keikka-alue, sehän laajeni valtavasti tästä ruotsalaiselta rannikkoseudulta. Mentiin ihan Turkua, jopa Helsinkiä myöten ja aivan Loviisaan asti, joten tämä keikka alkoi olla vähän turhankin pitkällä silloin perheellisen miehen mielestä. Nobody loves you. When you're down and out. In your pocket, you ain't got one penny. And your friends, buddy. You don't have any. Well, just as soon as you get back on your feet again, here they'll come, the sound of your last friend. I love you like a true.
1984, niin Hippi oli perustanut levyyhtiön. Heillä oli bändi Victor Hurmia ja Fred Knoppana, tämän Roland Rantsukov eli Victor Hurmia kera. Ja levyyhtiön ensimmäinen julkaisu oli tietenkin Victor Hurmio, mutta kakkosena oli sitten The Roots. Levytys tehtiin Ruotsin Uumajassa, Tun och Teknik studiossa, ja äänittäjänä oli legendaarinen Pelle Henriksson. Yes, I'm the one. I'm the one.
stay. Big city. Big city. Well, it ain't quite big enough for me. Tuossa 84-85 paikalla ihan tarkkaan muista, niin Kuularofa sitten päätti muuttaa Tukholmaan, joten meille tuli eteen uuden rumpalin etsiminen. Ja sehän löytyi Taalin tehtaan Tornado Ari-Pekka Toivari. Ja tällä kokoonpanolla keikkatahti sen kun vain tiivistyi. Ja täytyy sanoa, että se herätti kyllä niin kuin suurta huomiota. Tuohon aikaan oli Suomen rockia vahvasti lyönnissä. 60-lukuista Rhythm and Bluesia soittava bändi niin oli melkoinen kummajainen, mutta yleisö otti sen lämpimästi vastaan. Meillä oli todella, todella paljon keikkoja. I got my mojo working on,
1985 oli jälleen edessä matka Uumajaan levyttämään uutta vinyli LP-levyä, joka sai nimekseen Time's Getting Tougher Than Tough. Everybody got off your feet. You make me nervous when you're in your seat. Take off your shoes to pat your feet. We're doing a dance that can't be beat. Barefooted, barefooted, barefooted. Siihen jo panostettiin hieman enemmän naiskuoria, jostakin pienoa, urkua, saksofonia. Ja kyllähän se kuulostaa huomattavasti paremmalta tämä levy kuin ykkönen, joka oli hieman kesy. When we kissed over the trail, you took my hand and baby, what a chill. I felt like grabbing you with that squeeze and squeeze with all my mind. Oh, you do but stand there paralyzed. Oh, like me and singing every day. Ooh-wee, ever since that day you came my way. Ooh-wee,
time is getting cheaper, price is getting steeper. I had myself a boom, but it just getting cheaper. Times are getting tougher than tough. Times are getting rougher than rough. While I made a lot of money, I just keep spending this stuff. Moved up on the market, selling by the pound. Couldn't buy no chocolate when I laid my money down. Times are getting tougher than tough. Eräs keikka muistui kyllä mieleen Paraisten Rottis Rock vuolta 85, myös Dingo, Pave Maijanen, Zero Nine, sun muuta tämmöistä. Mä muistan, että me soitettiin just ennen Dingo, mä lavan edustan oli täynnä tämmöistä sifonkihuimutsutsua heiluttamassa niitä. Ajateltiin, että on aivan murhaa mennä, mutta me pantiin sitten huumori puolelle, niin loppuvaiheessa saatiin kirjoittaa pirustin nimikirjoituksia. Rougher than rough. Well, I make a lot of money, but just keep spending the stuff.
homma jatkui tuonne vuoteen 1988 asti, kunnes Tomppa, joka oli sitten, jonka minä olin houkutellut teatterihommiin, mä kerron näistä teatterihommista erillisessä, missä on erilaisia projekteja sitten, niin Tomppa oli sitten todellakin tehnyt lopullisen päätöksen, että hän siirtyy oopperalaulajaksi ja lähti Helsinkiin Sibikseen pääsykokeisiin ja pääsi. Ja sille tielle jäi, joten Terootsin saaga loppui siihen.